Tami tässä, terve. Tässä on veljet mun prinsiipit. Pysy kanavalla. Oletteko valmiita? It's showtime! Veljet ja sisaret, yes! Täälläkin on mökki taas täynnä. My God, nyt saadaan aikaan semmonen spektaakkeli, ettei paremmasta väliä. Yes! Pistetään musta häkkiin, se on oleellista. Nyt ei pidä olla vain the man, vaan the superman. Backhand, forehand, boom, boom, boom. Ai, ai, ai. Boom, boom, boom. Ai, ai, ai. Näin sanoo aurinkokuningas. Backhand, forehand, boom, boom, boom. Ai, ai, ai. Boom, boom, boom. Ai, ai, ai. Tami on aurinkokuningas. Hänne on tultu voittamaan, kädet täysillä ilmaan nostamaan. Tamikin sanoo boom, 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 silloin laukaks maaliin kohdistuu. Ja täytyy heittää epäröinti pois, ei muuten matsia voittaa vois. Ei tässä oo mitään vaikeaa, kädet ilmaan ja aletaan juhlimaan. Backhand, forehand, boom, boom, boom. Tai hakemassa pahvivire. No siellä se meni taas tolpasta tolppa. Näin on aina ollut. Onpa mahtava innovaatio. My God. Pistetään musta häkki. Se on oleellista. Nyt ei pidä olla vain the man, vaan the superman. Backhand, forehand, boom, boom, boom. Ai, ai, ai. Boom, boom, boom. Ai, ai, ai. Mahtava aurinkokuningas. Backhand, forehand, boom, boom, boom. Ai, ai, ai. Boom, boom, boom. Ai, ai, ai. Nyt on saatu kohtalainen näytelmä täälläkin aikaiseksi. Please remember, great player lights up the stadium. Unelma. Nyt ei pidä olla find the man. Find the man. Unelma. Vaan the superman. Back and forth. Boom, boom, boom. Ai, ai, ai. Boom, boom, boom. Ai, ai, ai. Piste.